Moi. Gaasassa Hamasin aloittama sota jatkuu. Nyt näyttää siltä, että tulitaukosopimus olisi lähellä, mutta se on Hamasista kiinni. Jos Hamas ei nyt suostu tulitaukoon, niin se osoittaa taas kerran, että ne ei välitä pätkääkään gaasalaisten sivilien kärsimyksistä. Ukrainassa taas... Ben. Moi! Siis sun eduskunnassa mä en ollut siellä valmiiksi, mutta syksyyn siellä, sä ootkin täällä kansalaistapaamisissa. Ei ku... Mutta väärä terassi. Ei, tässä on siitä kyse. Mä olisin eduskunnassa, mutta siellä pitää itse keittää kahvit ja siellä ei ole pullaa. Niin siksi mä tulin tähän. Mutta mulla on sulle paljon asioita. Tavataan tosiaan Minä kohta Strinden terassi. Hyvä, nähdään kohta. Moikka! Olin sanomassa, että Ukraina tuntuu iskevän sotilaskohteisiin tai Venäjän sotilaalliselle toiminnalle tärkeisiin kohteisiin. Ja Venäjä tappaa siviilejä. Siinä on semmoinen erikoinen sotilasoperaatio. Mutta varsinaisesti mä ajattelin nyt puhua vielä kerran rajaturvallisuuslaista. Nimittäin mä luin vähän viiveellä Suomen Kuvalehteä ja kesän aikana siellä on ilmestynyt aivan järjettömiä juttuja liittyen tähän rajaturvallisuuslakiin. Ensimmäiseksi mä tarkastelen kokeneen toimittajan Aurora Rämön kolumnia 12. heinäkuuta. Ja hän kirjoittaa muun muassa näin, sitaatti. Hallituspuolueet perustelevat lakiesitystä salaisella tiedustelutiedolla. Eivät muuten perustele. Siis tämä urbaani legenda, että hallitus tai hallituspuolueet olisi perustelleet rajaturvallisuuslakia salaisella tiedustelutiedolla, se ei pidä paikkaansa. Se on täysin julkista tietoa, että Venäjä on jo osoittanut, että se voi 1000 kolmannen maan kansalaista puskea Suomen rajalle ja rajan yli. Ja me tiedetään, täysin julkista tietoa, että päivissä tai vähintään viikoissa se pystyy huomattavan määrän, huomattavasti suuremman määrän ihmisiä työntämään Suomen rajalle ja rajan yli. Eli tuo ei ole totta. Toiseksi Rämö kirjoittaa, kaikki perustuslakivaliokunnan kuulemat oikeusoppineet pitivät lainsäätämistä mahdottomana. Tämäkään ei ole totta. Eivät kaikki. Esimerkiksi oikeustieteen tohtori ja eduskunnan oikeusasiamies, joka on parikymmentä vuotta ollut niissä hommissa ensin apulaisoikeusasiamiehenä, ja sitten oikeusasiamiehenä, eli Petri Jääskeläinen, piti lainsäätämistä mahdollisena. Samoin oikeustieteen tohtori, hallinto-oikeuden dosentti, oikeuskansleri Tuomas Pöysti. Samoin ehkä Suomen kaikista arvostetuin valtiosääntötutkija, eli emeritusprofessori Mikael Hidén. Eli tämä Aurora Rämön väite ei pidä paikkaansa. Kolmanneksi hän kirjoittaa, hallitus itse jätti muut lakia ja kansainvälisiä sopimuksia kunnioittavat vaihtoehdot selvittämättä. Tämäkään ei ole totta. Hallitus selvitti eri vaihtoehtoja. Totta kai olisi voinut selvittää vielä perusteellisemmin, mutta se on yksi selitteinen fakta, että mitkään muut keinot ei mahdollista sitä, että voidaan estää Venäjän puskemien kolmansien maiden kansalaisten kansainvälisen suojelun hakua. Ei voida estää. Kaikki muut keinot on tämän jo Suomen puolelle tulleiden ja vastaanotettujen Venäjän puskemien ihmisten hallitsemista, sen tilanteen hallitsemista. Neljänneksi Aurora Rämö Suomen Kuvalehden kolumnissa kirjoittaa, käännytyslaki ei ole pelkästään ihmisoikeusvastainen, se on kansanvallan vastainen. Ajatelkaa, se että eduskunta valtavalla enemmistöllä, 5/6 säätää lain, niin se ei pelkästään ihmisoikeusvastainen, vaan se on kansanvallan vastainen. Mutta se, että muutama oikeustieteen tutkija saisi päättää, mitä tehdään, se ei ole kansanvallan vastainen. Se olisi varmaan kansanvallan mukaista. No, Suomen Kuvalehdessä sitten 26.7. siis kuukausi sitten, oli löydetty tällainen Åbo Akademin oikeustieteen tutkija Jaana Palander. Ja hän taas väittää, taas hallitus ovat perustelleet, siis oikeuskansleri ja oikeusministeri ja hallitus, siis hallitus on perustellut käännytyslakia salaisella tiedustelutiedolla. Ei ole totta, mistä tämä käsitys tulee. Missään dokumentissa ministeripuheenvuorossa ei ole perusteltu. Hei kaikki
juristit, politiikan tutkijat, toimittajat, jotka väitätte, että hallitus perusteli tätä lakia salaisella tiedustelutiedolla, niin laittakaa mulle ne dokumentit, jossa perusteli. ven.zyskovits@eduskunta.fi, siis ven.zyskovits@eduskunta.fi, sinne kaikki ne dokumentit, joissa hallitus perusteli tätä lakia salaisella tiedustelutiedolla, kuten te näköjään väitätte. Ei siitä ole kuin viikko, kun Iltalehdessäkin yhdessä jutus väitettiin. No sitten tämä oikeustieteen tutkija Jaana Palander kirjoittaa, ja kuunnelkaas tätä. Kyllähän Venäjä varmasti käyttää ihmisiä hyväksi ja välineellistää turvapaikanhakijoita. Mutta meidän vastauksemme on nyt tehdä samoin, välineellistää yhtä lailla, Palander sanoo. Siis mistä tätä höperyyttä löytyy? Järkyttävää. Me siis myös välineellistetään samalla tavalla kuin Venäjä näitä ihmisiä. No miten me välineellistetään? No kuulema siten, että me käytetään tätä siihen, että me voidaan kiristää maahanmuuttopolitiikkaa. No siitähän ei ollenkaan ole kyse. Ja vaikka niitä käytettäisiin niin kuin argumenttina, niin onko se sama kuin tällaista ihmisten puskemista Suomen rajalle? Käsittämätöntä. Ja joku oikeustieteen tutkija. Mistä näitä oikeustieteen tutkijoita oikein riittää? Sitten vielä parempi. Sitaatti. Ensin myydään kaikki periaatteet lohduttautuen sillä, että sitä lakia ei edes ole tarkoitus käyttää. Sitaatti kiinni. Voi herra jesta sentään. Ai oikein lohduttaudutaan sillä. Eikö tämä oikeustieteen tutkija ymmärrä, että tietystikään sitä lakia ei haluta käyttää. Toivotaan, että Venäjä ei hyväksikäytä häikäilemättömästi kolmansien maiden ihmisiä puskemalla niitä Suomen rajalle, jolloin jouduttaisiin tilanteisiin, jossa laki olisi otettu käyttöön. Tietystikään me emme tämmöistä tilannetta halua. Ja se ei ole mitään lohduttautumista. Meillä on sotatilalaki, jota nyt kutsutaan puolustustilalaiksi, jossa varmaan ihmisten oikeuksia kovasti rajoitetaan. No, eikä me sitäkään haluta ottaa käyttöön. Ei tietystikään. Onkohan tämä oikeustieteen tutkija Jaana Palander kuullut sanasta varautuminen koskaan? Ja tämä laki tietyllä tavalla toimii jo nyt, koska me lähetetään signaali Venäjälle ja kolmansien maiden kansalaisille, että Suomen raja ei ole apposen auki tänne tulla hakemaan niin sanotusti kansainvälistä suojelua. Tällaista kirjoitti siis Suomen Kuvalehdessä tai sanoi haastattelussa oikeustieteen tutkija Jaana Palander. Mistä näitä tällaisia juristeja löytyy? Sitä sopii kysyä. Toinen asia, mistä mä ajattelin puhua tänään, toivottavasti ehdin, on tämä iänikuinen sote. Nimittäin, nyt kun siinä on valtavia ongelmia, ihmiset ei pääse hoitoon, rahat ei riitä, alijäämät paukkuu, niin nyt sitä on ruvettu arvostelemaan. Ja nykyiset hallituspuolueet, demarit ja kepu, jotka tekivät tämän soten, ne yrittää väittää, että nämä ongelmat, mitä siellä on, johtuu Orpon hallituksesta. Vaikka ne johtuu heidän säätämästä sote-mallista ja huom, heidän säätämästä rahoituslaista, jonka mukaan täysin eletään. Nimittäin ensimmäiseksi Ilmari Nurminen demareista sanoi Ylen Ykkösaamussa 16.8. seuraavaa sitaatti. Koska hallitushan leikkaa hyvin paljon hyvinvointialueelta ja tämä on taas aiheuttanut sen, että eri hyvinvointialueilla on tehty erittäin kovia leikkauksia. Tämä ei ole totta, Ilmari Nurminen. Miksi et puhu totta? Ne kovat leikkaukset hyvinvointialueilla ei johdu Orpon hallituksen mistään leikkauksista. Uskon nyt, ne johtuu teidän säätämän rahoituslain toteuttamisesta. Sen mukaan eletään. Sitä ei ole mitenkään muutettu. Älä viitti antaa näin väärää tietoa Yleisradion kuuntelijoille. Sitten toinen kepulainen, nimittäin kansanedustaja Hanna-Leena Mattila, sanoi Kalajoki-Laakso-lehdessä 20. päivä tätä kuuta muun muassa seuraavaa. Sitaatti. Tehdään maan hallituksen pakottamia säästötoimia karsimalla terveysasemia. Maan hallituksen pakottamia. Joo, Marinin hallituksen pakottamia. Koska Marinin hallitus on säätänyt tämän nykyisen rahoituslain. Ei Orpon hallitus. Edelleen Hanna-Leena Mattila, kepu, sanoo näin. Julkinen terveydenhuolto tuhotaan leikkaamalla riittävää sote-rahoitusta. Siis tuhotaan leikkaamalla.
jos joku tässä leikkaa sote-rahoitusta, niin se on teidän Kepun säätämä rahoituslaki, teidän sote-malli, ei Orpon hallituksen. Se, että tuhotaanko, se on toinen juttu, mutta on aika kovaa sanottu Kepun kansanedustajalta, heidän itsensä, muun muassa hänen itsensä säätämältä sote-mallilta ja rahoituslailulta, joka on siis voimassa, jota toteutetaan, että julkinen terveydenhuolto tuhotaan. Mutta hänellä on kovia sanoja sen jälkeenkin, nimittäin sitaatti, sotesta on tehty susi hallituspuolueiden toimesta, sitaatti kiinni. Kyllä, sotesta on tehty susi hallituspuolueiden toimesta, mutta ne hallituspuolueet ei ole Orpon hallituksen puolueita, vaan sun oma puolue Kepu, joka sai haluamansa. Ja vielä sanoo Hanna-Leena Mattila, edistetään häpeämättä sote-katastrofia. No on se aika paljon, kun Kepun kansanedustaja sanoo, että sote on katastrofi, koska se on juuri se sote, jonka he ovat säätäneet, ja juuri se rahoituslaki, jonka he ovat säätäneet. Nyt lopuksi, ihan lopuksi, yksi juttu. Media kohkaa Petteri Orpon osallistumattomuudesta Euroopan tähän poliittiseen yhteisökokoukseen ja tietysti hänen lomapäivästään. Miksi yksikään media, ja tässä on nyt ihan oikea vinkki teille, miksi yksikään media ei kysy, miksi tähän kokoukseen, joka ei ole siis EU-kokous, jota vetää Britannia, joka ei ole EU-maa, ja jossa on siis paljon EUn ulkopuolisia maita, miksi siihen yleensäkään osallistuminen olisi ollut pääministerin tehtävä, eikä presidentin tehtävä, jolle kuuluu kuitenkin Suomen yleisen ulkopolitiikan johtaminen yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Siis vaikka Marin on osallistunut ja Orpo on osallistunut, niin miksei yksikään media ole kiinnostunut sen selvittämisestä, miksi tähän kokoukseen, joka ei ole EU-politiikkaa, jota johtaa Britannia, EUn ulkopuolinen maa, ja jossa on paljon EUn ulkopuolisia maita mukana, miksi siihen osallistuminen olisi EU-politiikkaa johtavan pääministerin tehtävä, eikä Suomen yleistä ulkopolitiikkaa valtioneuvoston kanssa johtavan presidentin tehtävä. Tämä kaikki tällä kertaa. Mä jatkan kahvin ja pullan juomista ja menen sitten Kimmon kanssa terassille juttelemaan lisää perustuslakia ja muista asioista. Moikka!